Iltaa. Hyvää iltaa. Arvon katsojat. Saunatauko HT. Talvireleiri. Rock the Winter Cabin. 2015. Kyllä, täällä me jälleen olemme. Otteko oluen? Otan, kiitos. Tänne ottaa itse. Tällä kertaa otamme tavallista olutta. Niin sanottua bulkkiolutta. Kiitos. Niin pahalta. Jos häiritsee oluen juontia, niin saattaa olla, että on syöty mämmiä esimerkiksi. Tai saattaa hapakalkeet oikein osu tässä asiassa. Kävin kuitenkin luottamassa vaihtavasta hetkeä siitä. No, nenästä tulee valvottan vaihtelua. Virkistää. Etten paremmin sanoisi. Hellisiltana meillä oli erikoisoluet, mutta kamera suoritti ennakkosensuuria ja poistiko videon. Kivestemme verhoilu niin sanotusti petti. Kyllä, tämä oli yksi puute. Toinen puute oli, että olut oli liian kylmää. Joo. Mutta bulkkioluet saanevat toimia tässä. Olemme kiitollisia seurastanne ja kiitoksia. Tapaamme toivottavasti jatkossakin. Ehkä musiikin merkeissä. Niin. Mennäänkö saunaan? Joo, ehdottomasti. Totta kai.